Tempur on tunnettu brändi ja meidän iskun valikoimasta löydät varmasti juuri sinulle sopivan patjan. Täältä meiltä löytyy Tempurin Luxe eli 30-senttinen patja. Patjoista löydät kolme eri tunnetta. Soft, medium ja firm eli pehmeä, keskikova ja kova. Patjan päällinen on uusittu ja se on viileämmän tuntuinen kuin aikaisempi. Patjan päällisen saa myös pois ja sen voi pestä 40 asteessa.